Voi ei! Kello on jo melkein 9. Toivottavasti minä ehdin kouluun ajoissa. Nyt vaan syödään. Ei ole mitään ruokaa. No, katsotaan jos olisi jotain sopivaa päälle pantavaa. Jotain hienoa. Ei ole mitään. No, mennään vain sitten kouluun. Olen Mia, olen Arpo. En tiedä kuolivatko vanhempani vai ovatko he yhä elossa, mutta sen muistan, että tipuin autosta pienenä. Ja no, siitä on jo aika kauan. Minun mielestä tämä on paras päivä, koska pääsen ekaa kertaa kouluun ja töihin. Tiedän vain koulusta sen, että sen nimi on Summer School. En tiedä kuinka paljon oppilaita siellä on, tai onko siellä kilttejä tyyppejä, mutta ainakin saan töitä ja opiskeltavaa. Onkohan tämä oikea bussipysäkki? Tuolta tulee joku. Moi! Ootko sä uusi täällä? Joo, oon. Mun nimi on Mia. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Kukka. Asut sä tuossa talossa? Joo, asun mä. Kuinka niin? Mihin kouluun sä oot menossa? Jos tarkoitat koulun nimeä, niin se on Summer School. Juu, tarkoitan mä. Ja se on ihan tuossa vieressä. Sun talon vieressä. Mä menen vaan bussilla loppumatkan, koska mä en jaksa enää kävellä. Ai jaa, no kiitti. Mä menen. Moikka. Moikka. Hän vaikutti kivalta. Entä jos muutkin siinä koulussa ovat kivoja? Mut mun pitää nyt oikeesti kiirehtiä. No, tossa se on nyt. Eikö vaan sisään? Taisin tulla väärästä ovesta sisään. Täällä on niin kauhean avaraa. Mikä paikka tämä on? Hei sinä siellä. Minäkö? Mitä asiaa? Tuotta katsos kuuluu. Mikä paikka tämä on? Tämä on koulun liikuntasali. Juu, on aika outoa, että ovi tuo suoraan liikuntasaliin. Ja tuo ovi vie sitten kapeelle. Ja sitten jalanovi, joka vie toisen luokkaan ja toisen luokkaan, koska meidät jaetaan ryhmiin. Ai jaa, no kiitos. Mikä nimesi onkaan? Mun nimi on Jessica. Mut jos et halua myöhästyä tunnilta, ei tunti vielä alaa, mut kohta. Joten älä kyyki vaan siinä. Tuu. Tietenkin mä tuun. Wow, onpa täällä paljon tyyppejä. Ihan kuin olisin pieni kirppu kaiken keskellä. No, mennään tutustumaan joihinkin tyyppeihin. Ootko ihan varma, Minttu? Voisinko mä joskus saada ihan parhaan pestitsen? Jonkun muun kuin sut? Juu, voit sen saada. Jos sä vaan yrität. Mä oon vähän ujo. Ja sä tiedät sen.
Moi. Moi. Kuka sä oot? Mä oon Miao. No, mikä sun nimi on? En tiedä. Se on vähän ujo. Hei Sini! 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 Puhun kai sille samalle ketulle, kunhan se tulee sillä bussilla. Menen odottamaan. Ai, sä tulit jo. Joo, mä tulin. Nyt mun pitää mennä. Moikka. Ai, no. Okei. Ai, kellot soivat jo. No, äkkiä luokkaan sitten. No niin, tytöt, valitaan parhaat paikat. Joo. Miksi me tullaan aina luokkaan eka? Koska et me saadaan valita kaikista paikoista parhaat. Etkö sä mukaan sitä tiennyt? Oot kyllä yksi torvelo. Anteeks. En mäkään kyllä tiennyt, mutta aivan sama. Kummatkin ootte yhtä torveloita. Me ollaan siskoksi. Tässä on hyvät paikat. Mutta tässä on vaan 2 pulpettia, eikä missään muualla. Paitsi takaa on niinku tiiviimmät niinku pulpetit. Mut pojat menee aina taakse, joten mä menen tähän. Mä tuun tänne. Sun pitää tulla mun toiselle puolelle. Mut. Kumminkin mä joudun joku tuntemattoman viereen. Ei se oo kivaa. Älä vastusta mua. Nyt meet mun toiselle puolelle ja oo vaiti. Okei, Katie. Sori vaan. Näistä siirtyy tuonne. Mä vaihdan paikkaa. Mä menen tän. Oh moi kultsi. Moi. Miten on meille päivä tänään? Onks mä sun mielestä entistä kauniimpi kuin eilen? Joo, oot sä. Sä oot päivältä kauniimpi. Joo. Kiitti. Kuunnelkaa pojat. Hän on oikeassa. Eikö niin, John? Oisit nyt vähän joskus innokkaampi? No mähän yritän. Etkö sä pidä musta? Pidän. Hyvä.
Mieluummin koputtelija. Mä pelkään häntä. Oh. Sattui. Mitä? No kun ajattelin vain, että miksi se tyyppi ei halunnut istua sun viereen? En mä tiedä. Mua varmaan pelähtää. Miksi? No. No. Haluatko istua mun viereen? Vai haluatko pyytää opettajalta, että pääset toiseen luokkaan? Jotenkin mä istun sun viereen. Anteeksi. Ai, oh. Sori. Ouch. Ei se mitään. Noniin, miksi se ei halunnut istua? Nyt taidat tietää. Minusta ei minun silmäni tähän kammataan. Juu, tiedän minä. Muuten, miksi tämän koulun nimi on Summer School? Eihän tämä ole kesäkoulu. Mehän asumme Suomessa. Ei tämä ole kesäkoulu. Emme ole Amerikassa. Se on vain sen nimi. Ja koska täällä on kesällä semmoinen tapahtuma, semmoinen tanssi-ilta, niin tämä on Summer School. Muistakaa, että koulussa meidän 2 luokkaa. Toisessa on toinen ryhmä ja toisessa on toinen ryhmä. Toisessa on vähän vähemmän, tämä on isompi ryhmä. Minä olen teidän matikan opettaja, joka antaa melkein joka tunnilla kokeen. Anteeksi, nyt vain tykkään antaa kokeita. Kokeet ovat kivoja. Ainakin luulisin. Tykkäsin pienemmänäkin kokeista. No niin, aloitetaan. Tulkaa kaikki hakemaan kokeenne täältä. Opettaja, saanko vaihtaa paikkaa? Totta kai saat. Hyvä. Voisitko väistyä? Ai, no, toki. Ai. Au. Miksi sä muuten tönäsit mua? No, mä vaan tönäsin. Pitäisikö mun kertoa jotain yksityiskohtaista? En mä nyt sitä tarkoittanut, mut antaa olla. Ope, saanko mäkin vaihtaa paikkaa? Musta tuntuu, että tää on mulle liian huono paikka. Joko Ope? Hyvä on, Katie. Vaihda vain paikkaa. Jee! Hyvä. Aloittakaa kokeena nyt. Katie Luntti. Hei opettaja! Mitä sanoisit, jos sanoisin, että Katie Luntti? Tuo on vakava syytös. Ja sinähän olet vasta uusi täällä. Et voi syyttää Katieä. Hän on ollut täällä kauemmin kuin sinä. Hän on ollut enemmän luotettava. Ja en tiedä, oletko luotettava oppilas. Joten älä
heitä syytöksiä. Joko? En tiedä. Luntitko sinä? Mutta Katie ei ainakaan lunti. Palauttakaa kokeet tänne ja voitte sitten poistua. Minusta vähän tuntuu, että opettaja ei enää koskaan luota minuun, koska sanoin sellaista. Mutta se oli totta. Katie luntti. Hänelle annettiin joku paperilappu. Ai hänen kaverinsa? Niin. Hänen kaverinsa antoi sen. He, jotka kulkevat hänen perässäänsä melkein koko ajan. Toinen heistä istui hänen vieressä ja sitten se antoi hänelle sellaisen lapun. Näetkö mitä siinä oli? Oliko se lunttilappu vaiko kirje? No, en nähnyt mitä siinä oli, mutta luulisin, että lunttilappu. Et voi todistaa sitä, koska et nähnyt mitä paperissa luki. Saako tunnin jälkeen mennä luokkaan jo vähän aiemmin? No, ehkä vähän, mutta ei paljon. Ei nyt, koska tunti loppui vastas äsken. Ajattelen vain, että olisin voinut mennä katsomaan, että oliko se lunttilappu vaiko kirje. Ai siis yrität katsoa Katen pulpettiin. Siellä opettaja tarkistaa noita kokeita. Luulitko tosiaan, että pääsisit hänen pulpetilleen? Täällähän ei katsota toisten pulpettiin, paitsi jos hän aukaisee sen sinulle. Tai näyttää sieltä jotain sinulle. Eli siis minun pitää vaan tekeytyä hänen kaverikseen. Kiitos Miranda. Hei hei. Hei, ei se nyt noin helppoa ole. Hei. John. Huh? Mulla on niin ikävä sua. Mä oon sun takana tuossa luokassa. Mut silti. Milloin mennään taas ne uudet treffit? No mä en tiedä. Mehän puhuttiin tästä jo. No kun jo viime maanantaina, tänään ja kun en mä vaan koskaan satu tietämään. Mut nyt mä haluaisin olla mun kaverettakaan. Okei, kultsi. Nähdään sitten luokas. Okei. Se ei koskaan muista meidän treffejä. Oikeesti. Mua alkaa jo hitusen ärsyttää. Se on niin söpö. Siis kenestä nyt sä oikein puhut? Tuosta linnusta. Mennään kaapeille. Katie, odota! Mitä sä haluat? Mä oon aina ihaillut sua ja mä haluaisin olla sun kaveri. Joko? Voitaisko me olla hyviä ystäviä? Toinet on jo imartelua. Mitä muuta mä oon sun mielestä? Pojan mielestä sä olisit varmaan tosi nätti. Totta kai sä pääset mun jengiin, jos sä sanot mua noin nätiksi. Mähän oon tosi nätti. Tai siis ainakin luulisin, että pojat sanois niin mulle. Koska mä oon melkein ainut, joka laittaa täällä aina vaatteet päälle. Tommosia hienoja vaatteita. Okei. Kiva. No mut mennään meidän kaapeille. Joo, mennään. Ouch.
Tää suunnitelma saattaakin toimia. Pitää käydä sanoa sille, ettei suunnitelma oikeesti toimi. Hei, se on Katin kanssa. Ehkä suunnitelma saattaa sittenkin toimia. Mennäänkö me yleensä aikaisemmin luokkaan kuin kukaan muu? No, jos sä oot mun kamu, niin mennään. Me voitais jo periaatteessa mennä nyt. Tulkaa tytöt. Anteeksi. Ouch. Ei se mitään. No niin, tulkaa mun paikalle, jutellaan siellä. Muuten, mulla on tosi tärkeä asia sulle. Mikä sun nimi onkaan? Mun nimi on Mial. Miksei me kaverattu heti ensin, kun nähtiin toisemme? Siksi, koska tiesin, että susta koituisi harmia. Mitä sä tuolla tarkoitat? Sitä, että... Luulitko, etten tietäisi, että tämä on sinun suunnitelmasi? Luuletko, että oikeasti kavaraisin tollasen luuserin kanssa? Ja sä vaan halusit tarkistaa, oliko se lunttilappu. Kato, kun mä saan juoroa kaikilta. Kuule, muistellaanpas. Kun sä sanoit opettajalle, että mä luntin, mä avistin heti, että sä aikoisit juonitella jotain. Mutta mä oonkin parempi juonittelija kuin sä. Suunnittelen aina varjosuunnitelman. Mä kerron opettajalle. Kerro vain. Mutta opettaja ei usko sinua. Luuletko todellakaan, että saisit minusta juorua? Koulun suosituimmasta oppilaasta. Juorua opettajalle todella pahasta asiasta. No ei tod. Hei vaan, looseri. Mä kerron kaikille, että saisit muka hakannut mua. Sipulia, tytöt. Hyvä. Antakaa mun pilkkoa. Mä en voi päästä ketään täällä pakoon ilman, että kukaan näkee, että mä oon vedessä. Mennään äkkiä vessaan. Pyyhitään tää veri pois. Mitä tuolla oli tapahtunut? Miranda! Miau? Sä oot veressä. Joo, mä oon, mut mistä täällä on vessa? Mä haluan tietää. Se on tuolla. Ai jaa, no kiitos. Hei pojat, kattokaa. John on löytänyt uuden tyttöystävän. Tää on pakko nähdä. Mikä sulla on? Tai no siis mikä sulla oli, kun sä juoksit ihan hädissä pois luokasta ja... En mä vaan tiedä. Okei. Nämä pienet tahrat pitää vielä varmaan pestä pois. Siksi, koska tiesin, että susta koituisi harmia. Mikä sulla on? Tai no siis mikä sulla oli, kun sä juoksit ihan hädissä
pois luokasta ja... En mä vaan tiedä. Okei. Ehkä mun pitäis pysyä koko päivän täällä ja ei tehdä mitään. Tää on ihan naurettavaa itkeä kesken päivän koulussa. Ja vasta kun olin niin innoissani. Ehkä tämä ei olekaan niin kiva kuin minä luulin. Mutta pesen nämäkin pois. Ja nyt takaisin. Aha, puhelin jäi. Hei, odota. Mä oon Brock. Mä oon Mia. Mut miksi sä tulit juuri mun? Näin kaiken mitä tapahtuu. Ja sä näytät, että sä oot itke. Joo, on mä itken. Kuinka niin? Jos mä voin jotenkin jo lohduttaa sua, mä voin olla sun poikkis. Tuohan ei niin kuin ole siis siihen asiaan liittyväänkään. Joo, mut mä haluan vaan lohduttaa sua näin. Mulla ei oo tyttöystävää, joten sä voit olla mun uusi tyttöystävä. Mehän vasta tavattiin. Ei se haittaa. Kyllä me voidaan silti olla. Kyllä meidän varmaan nytkin jo synkkää hyvin. Se on muuten totta. Meidän aika hyvin synkkää. Tunti alkaa kohta. Onkohan se Miali jo itkenyt? Aha, mulle tuli viesti. Voi ei. Tytöt. John jätti mut. Mä kyllä kostan sille Mialille. Se on nyt mun Johnin kaa. Mä en anna tätä tapahtua enää ikinä. John on pian taas mun. Tytöt, me kostetaan tää Mialille. No, millä me aloitetaan nyt, kun sä oot mun poikaista? Täällä. Hei John, kato tonne. Ollaankohan mä saanut tyttöystävän? Ton, joka äsken törmäsi mun Jesalta puskaan. Siis oikeesti. Ensin se pussaa mun Johnia, et sä saaneet eromaan. No nyt sillä on jo toinen kohde, Brock. Mut Brockilla ei oo tyttöystävää. Hän ei tee Brockille yhtään mitään pahaa. Ihan sama. Brock tai John tai mikään meidän koulun poika ei saa olla ton Mielinkaan. Hei Brock. Eikö niin, että Samantha on sunkaan? Hää? Samantha odottaa jo sua. Samantha. Mitä? Pussaa nyt Brockia, kun se on nyt sun poikaystävä. Ja on ollutkin.
nyt Mial, kukaan ei tykkää susta ja kukaan ei varsinkaan halua olla sun poikakaveri tai edes kaveri. Aus. Toi ei oo totta. Vai onko? No totta kai se on totta. Sä et oo oikeassa. Mua tai sitten oot. Koska mulla on vain yksi kaveri täällä koulussa. Ja musta ei piitata ja suoraan sen tunteisiin. Ha, yes, nappiin. John, mitä? Mitä perään nyt? Sähän rakastat mua vieläkin. Vai jätit sä mut? En. Mä en oo jättänyt sua vielä. Mitä sä tuolla tarkoitat? Ajattelin jättää sut vähän aikaa. Kukaan ei tuu sitten sulle takas, kun tietää, et sä... Tai no... Siis... Mulla on jo yksi kohde. Siis mähän on sun lemppari tyttö. No ehkä silloin mä ajattelin, mutta nyt mä oon aivan toisin. Lopeta jo toi. Sä tiedät jo, et mä en halua. Ai anteeksi, mut vaan tuupattiin tohon. Okei. Sä oot aika nätti. Mut mulla on yksi kohde. Miala, en mä tahallaan. Ei toi ollut ees mun tyttöystävä. Se huijas. Miksi mä enää uskoisin sua? Hän tavattiin vasta päivää. Ja sitten mulle paljastuu, että sulla on jo tyttöystävä. Ei se oo niin. No miksi se sitten pussas sua? Miala, kuuntele. Joku tuuppas sen mun eteen. Ja tuuppas vielä lisää, et meidän huulet kohtas. Ymmärrätkö? Se voi olla mahdollista, mutta tällä hetkellä mä en halua olla vähän aikaa kenenkään muunkaan kuin tyttöjen ja oman sukupuolisien. Heippa. Mial. Ei kannata edes yrittää. No, huomenna sitten. Moi Mial. Mä oon kuullut susta. Mä oon Niki. Mä ollaan eri luokilla. Juu, moi. Mun puhelin soi. Oota hetki. Moi Kultsi, missä sä oot? Melkein metrin päässä susta. Kuinka niin? No, ei sun oikeastaan tarvis koulussa soittaa. Sä voisit vaan tulla ja pussata, niin mä tajuisin, että sä kaipaat mua. Joo, sori. Mut mä nyt tuun sun luo. Okei, Kultsi, moikka! Niin, että onko täällä jotakin vikana sun mielestä? Ei. Sä oot selvästi itkenyt. Joo, oon mä itkenyt pari kertaa, mutta ei se oo mitään vakavaa. Mä vaan itken jostain. Hani! Ouch. Au. Hani! Sä oot täällä. Mä vaan kaipasin myös sua. Juu, mäkin kaipasin sua. Mut järjestä sä joskus ne bileet? No joo, voin mä järjestää. Mehän on jo iso talo ja kaikkea. Onks toi sun uusi kaveri? Mä oon Miala. Joo, sä näytät yllättävän tutulta. Ihan kun mä olisin nähnyt sut jossain. Tuskin oot.
Mä en halua kyllä tehdä sitä surulliseksi, mutta mun oli kai pakko, että mä pääsin siitä. No, toivottavasti mun kohteella on sitten puhelin. Miten se saattoi? Miten se saattoi? Mia sai mun poikaystävän. Ja se ei edes oo senkaan. Tapahtuikin. No, mä oon silti koulun suosituin tyttö. Mä voin aina pyytää opettajalta apua. Katie meni jonnekin. Me seurataan sitä. Mutta ensin heitän tän ruskan menemään, ettei se kuva näy enää koskaan. Sen lähetti joku tyyppi. Brock. Se oli hyvä tyyppi, kun se kertoi mulle tollasta. Nyt mä menen käyttöiselle opettajalle. Täyttä itkemistä tää koko päivä. Hei, kenen puhelin tuossa on? Tässä ei oo edes salasanaa. Ouch. Oh no. Joku on ottanut meistä kuvan, kun me ollaan vahingossa pussattu. Mun pitää kysyä, onko kukaan muu saanut tätä kuvaa. Sitä kuvaa. Hetkinen, kuka oli lähettäjä? Brock? Se yritti korjata meidän välejä ja se lähetti ton kuvan. Brock! Eikö me joskus voitais olla yhdessä? Tai nyt se tyttö ei näytä enää pidä susta. Miksi se sitten kutsuu mua? Brock! Oliko tää joku sun juoni? Mä näin kuule Katien puhelimista, mitä sä olit tehnyt. Katie oli varmaan heittänyt sen menee. Koska siinä luki Katille. Pusi pusi, sun oma juttu. Siinä olikin Katille. Brock, mitä sä oot oikein mennyt tekee? Sä lähetit kuvan, missä mä pussasin vahingossa Johnia. No ei tarvitse väittää vastaan. Mä vaan halusin, et sä et ois pulassa ja nyt sä oot mun. Nyt sun on pakko olla munkaan, koska kaikki muut kiusaa sua siitä. Mä lähetin sen aika monelle tyypillä. Ne lähettää sitä eteenpäin. No, eikö se olisi oikeudellista, että mä rakastan sua. Mä rakastan sua mun sydämeni kylvydestä. Mä en anna tätä sulle anteeksi nyt, mutta ehkä joskus toista. Mun pitää kysyä, keille sä lähetit ne? No, Johnille. Toiseksi varmaan Viiville. Ja no, oliko tolle Nikille? Kuka on Nikki, Viivi ja John? John on se tyyppi, jota sä pussasit vahingossa. Viivi on kissa, joka on melkein meidän vieressä. Ja Nikki on mäyräkoira. Onko se tummanruskea? On. Ouch. Mä puhuin äsken sen kanssa, mut nyt mä menen sanoa sille. Kohta se tulee takas. Ei se millään saa sitä poistettua kaikilta. Kiitti äiti. No mä sit menen tolle
tolle mun poikkikellä yöksi. Joo, nähdään, moi. Niki! No mitä asiaa sulla on taas? Niki, se ei oo totta, vaikka mä puksasin vahingossa Johnin kanssa. Mä niinku törmäsin siihen. Katie oli lyönyt mua ja mä juoksin täysin vessaan, mut sitten me oltiin samalla käytävällä, sitten me törmättiin, niin meidän huulet kohtas. Ouch. Kaadun koko ajan. Joo, tiedetään, että teidän huulet kohdas. Siitä kuvastakin näki sen. Mut, no. Mitä jos joku oli muokannut sen? No varmaan. Hetkinen, Brock ei sano mitään. Hetkinen. Kohtasko ne teidän kuonot ihan lähekkäin? Joo. Se on paha juttu. Mä lähetin sen mun kavereille. Ja ne varmaan lähetti sitä eteenpäin. Koko koulu saa tietää, että mä oon pussannut Johnia vahingossa. Mä voin lähettää mun kavereille, että toi oli vahinko. Että se pussasi sua. Sä pussasit sitä vahingossa. Kiitti.